Maksupääte käynnistyy oikeasta reunasta alimmasta painamalla pitkään. Ja sen käynnistymisessä kestää aika monta minuuttia, joten kannattaa laittaa heti kun on hakenut kassin, niin se ensimmäisenä päälle, kun pääsee myyntipisteelle. Kun se on käynnistynyt, niin myynti tapahtuu siten, että jos marjat maksaa vaikka euron, niin painat 1 ja 00. Silloin sä näet, että siinä on 1,00 eli euro. Jos laittaa vain esimerkiksi 1, niin tarkoittaa, että myyt sentillä marjoja. Tämän jälkeen painan maksa ja kortti pistetään tuohon päälle. Näin. Sitten se varmentaa. Ja on hyväksytty. Tämän jälkeen se kysyy, haluatko asiakaskuitin. Jos asiakas ottaa kuitin, painat tulosta. Jos ei, niin ei kiitos. Kuitti tulostuu täältä. Näin. Ja sitten sen voi antaa asiakkaalle. Päiväraportti otetaan täältä painamalla raportit, myynnin yhteenveto ja tänään ja tulosta. Tämä laitetaan rahapussiin joka ilta. Maksupääte sammuu painamalla molempia näitä oikealla puolella olevia nappeja ja sen jälkeen katkaise virta.